Kohta on tuning. Iltaa. Tässä skuuppia asentele puntoon. Mitäs ootte mieltä? No, eipä se mua kiinnosta. Tänne tulee tosiaan tuolla lailla tuo skuuppi. Ja se aukko tulee tosiaan tuilasia kohe. Eikä toistepäin. Olisi se näinkin päin varmaan ihan härskin näköinen, mutta mun on tarkoitus saada kumminkin kuumaa ilmaa pois täältä konehuoneesta, niin se tulee tosiaan sitten näin päin sinne. En tiedä kuinka tulee toimimaan, mutta katsotaan. No, tässähän on sitä ongelmaa kesällä, että tuo moottori kuumenee ihan älyttömästi. Jos mä tällä saisin vähän sitä viilennettyä, saa nähdä. Sinne mä tein pari rälläkkä viiltoa jo tonne noin, niin saan vähän mallailtua kohilleen reikää. Siihen tulee tuommoinen reikä, tulee tuohon suurin piirtein. Sen pitäisi riittää sen virtauksen sitten. Tai pitäisi tarpeeksi olla virtauspinta-alaa, että se saa jäähdytettyä moottoritilaa edes jonkun verran. No joo, lähdetään rälläköimään.
Katsotaanpas mitä saatiin aikaiseksi. Joo, se alkaa irtoamaan siellä. Sinne lähti hyvää pelti. Oli harmin paikka. No niin. Ja nyt on tuni. Pikkasen vielä viimeistelee, niistähän tuo loistavaa. Jatketaan kohta. No joo, punto pilaus on edennyt ihan hyvään vaiheeseen. Nyt on reikä tossa oikeanmoinen suurin piirtein. Katsotaan vaan. Laitatko tämä tohon päälle? Näin. Kyllä tulee hieno. Oikein tuuninki. No joo, jatketaan. No niin, nyt olisi tämä operaatio valmis. Täältähän näyttää tän konepeli sisäpuoli. Niistä pari palaa tuosta. Mitä ne valmiusmateriaalit jos onkaan. Ja sitä vähän otin palaa pois, tommosen pala. Voisi tosta kokonaankin ottaa pois, mutta antaa nyt ainakin tällä hetkellä vielä tuossa olla, niin vähintään hetken aikaa. Katsotaanpas nyt ulkopuolta. Se näyttää täältä. Ei nyt varmaan ihan hirveän pahan näköinen oo, kun maalaa tuo konepeliä. Mä alan samalla punaiseksi tuon ja siihen voi laittaa jotain tarraa sitten vielä. Mä oon ajatellut jotain siihen keksiä, kun mä tässä ei oo keulas mitään tarrotusta, niin mä ajattelin siihen laittaa. Ja tämä on tosiaan, mä muotoilin tää vähän niin, että jos tää on vettä, niin tänne ei mene vettä tonne moottoritilaan sitten ollenkaan konehuoneeseen. Se on paljon parempi nyt näin. Tää ei tosiaan pääse vettä mistään. Ja tuo on vähän niinku näin kupera tuo. Ja konepelti taas on kovera, niin sekin suojaa sitten. Joo, eiköhän tästä ihan hyvä tuu. Tää laittaa joku paino tohon vielä päälle ja jättää kuivumaan yöksi. Tästä aamulla voi katsella lopputulosta. No niin, nyt olisi skuuppi täällä paikallaan. Tän näköinen sitä nyt tuli sitten. Ei sinne mikään pahan näköinen omasta mielestä ole.
Ja sisältäkin tää näyttää ihan hyvältä. Tää ei juurikaan haittaa ajonäkymää. Mutta joo, tämmönen. Ja tuntuu toimimaan ihan hyvin tuota lämmintä ilmaista ainakin puski hyvin ajon jälkeen. Ja kun auto oli käynnissä. Mutta joo. Eipä sen enempää tällä kertaa. Morjens.